Jos miettii ihan ammatillisen koulutuksen näkökulmasta, niin selkeä haaste on, on kuitenkin ää, se, että miten opettajat pystyy innostamaan niitä nuoria ja tavallaan innostamaan oppimaan, koska varsinkin ammatillisessa koulutuksessa vanha-aikana ajattelutapa on ollut se, että sä kerran opiskelet sen yhden ammatin itsellesi, niin kun sä teet sitä sieltä eläkkeellä ja tätsit. Mutta nyt niin tämä kaikkein jo tunnistama tosiasia on se, että sillä yhdellä tutkinnolla, oli sitten kyse ammatillisesta koulutuksesta tai yliopistokoulutuksesta, niin että sillä yhdellä tutkinnolla ei koko työuraa pärjää. Niin oli hirveän tärkeää, että me pystytään innostamaan nuoria siihen oppimaan oppimaan, että ne niin säilyttää sen oppimishalun koko elämän läpi.